Tämä alkuun pieni spiikki tästä videosta. Video tosiaan kuvattu lahjoitetulla kameralla, vähän vanhemmallinen järjestelmäkamera, jossa videokuvaaminen ei ole paras mahdollinen. Eli aika perunalaatuinen video loppujen lopuksi. Mutta jos ei nyt kauhean laajakuvalla katso näitä videopätkiä, niin luulisin, että tulee olemaan ihan hyvä video. Kuvat kyllä ovat ihan hyvänlaatuisia, että niitä voi katsoa koko ruudulla. Ei muuta kuin videoon. Hei kaikille vaan täällä, mä oon pääsin nyt vihdoinkin tänne hotellihuoneeseen Japaniin tuolta pitkän matkaamisen jälkeen. Tässä on oltu varmaan päivän hereillä ja varmaan nyt olisi tarkoitus mennä käytännössä tässä syömään jotain vielä ja kaupassa hakea jotain aamupalaa, mutta ehkä katso vähän tätä lähiympäristöä vielä ennen kuin menee nukkumaan. Meni aika myöhäiseksi. Siinä lento sujui ihan hyvin. Se oli ihanasti jalkatilaa Finnairin matkalla siihen 9 tuntia, kun oli siinä ihan etuhätäuloskäynnin edessä, vieressä. Mun edessä ei ollut ketään kuitenkaan ja kukaan ei istunut edes mun viereen, joten ei ollut edes itkeviä lapsiakaan vaihteeksi, joten se oli hyvä lento. Sitten taas siitä sitten piti jatkaa siis se laskeutui, meni Helsingistä Fukuokaan, josta piti sitten ottaa jatkolento Tokioon. Ja se alkoi vähän paineet siinä, niin siinä piti olla tulli, siinä oli tulli välissä, kun tietenkin tuli maahan justiinsa, niin siinä kesti siinä tullissa niin hävyttömän kauan ja piti olla 2 tuntia aikaa mennä ja sit mä kuitenkin olin 40 minuuttia jäljellä aikaa, kun mä vein vihdoinkin reppu eteenpäin, kun se ei mennyt automaattisesti eteenpäin seuraavalle jatkolennolle, kun tietenkin se kävi tullin kautta. Eli se sai hikoilla, mutta sitten se kuitenkin onnistus menee ja ihan hyvin. Ja siellä oli muitakin, yksi toinen suomalainen kanssa samalla lennoilla oli sama ongelma. Sattumaan paljon tavattiin. Sitten täällä Tokion päässä sitten niin sai sitten vähän rauhemmin sitten työskin edetä, että kun aikataulu oli kello 5 tänne hotellille, niin siis mä olin kello 1, mä olin puoli 12 sieltä lentokentällä, niin siellä sitten niin kattelin vaihdon rahat paremmalla kurssilla kuin Suomessa ja hankin itselleen semmoisen nettiyhteyden, missä mä pystyn sitten käyttämään joku viestipalveluja tai niin kuin WhatsAppia tai tämmöistä ja katso karttaa sit samalla, että missä mennään viikon ajaksi. Ja sitten taas sit sen jälkeen oli kauhea ihmettely, että miten se junasysteemi täällä toimikaan. Ja hassu kyllä, en mennyt ollenkaan oikeastaan vikaan ja päädyin ihan oikeaan odotteeseen. Tää mun kopperoiseni oikeesti joku, mitä tää on nyt, 1,5 metriä kertaa 3 metriä tai jotain tämmönen yhden sängyn huone, jossa on pieni jääkaappi ja sitten vessa ja suihku. Niin, jostain syystä katkesi jännästi tuo mun video äsken tossa, mutta siis tässä on se koppi, missä mä nyt 3 päivää tuun olemaan. Hyvin pieni. Ja suihkutilat, sun vessat, sun muut on yhteiset. Jos mä saisin tosta ulkokuvaa ilman, että häikäisi niin paljon. Ei, kyllä häikäise liikaa. Ja pesukonekin löytyy tuosta alhaalta. Tässä siis on nyt kuvia lähiympäristössä, kun kävelin hotellin ulkopuolella. Oli ilmeisesti käynnissä Japanissa, Tokiossa joku Golden Week-niminen juhlaviikonloppuviikko, jolloin ihmiset vaan oli ulkona lomilla jossain muualla ja siksi oli vähän tyhjiä kadulla. Muuten näkyisi vaan yleisesti vaan lenkkeileviä ja urheileviä ihmisiä. Et oli oikein hienot maisemat. Toinen päivä Tokiossa ja mä päätin lähteä katsoa paikallisia museoita, mitä satun löytämään Google Mapsista, ja räpsisin sitten kuvia matkalla kaiken maailman jutuista.
Tämä siis on Tokion kansallismuseo. No niin, nyt tulee paljon kuvia museon sisältä. Hauska juttu näistä parista ensimmäisestä kuvasta. En olisi saanut ottaa kuvaa ollenkaan. Onneksi tultiin kohteliaasti ja vikkelästi minulle sanomaan, että älä kiitos, ota tästä kuvia, ja nöyristelin ja pyysin anteeksi ja hyvin ymmärtäväisiä oltiin, että en huomannut kylttiä. Mutta sitten 5. kuvasta eteenpäin sai ottaa kuvia ja siinä on kaikenlaisia antiikkiesineitä, kuten katana-miekkoja, miekan sormisuojia, posliinikippoja ja erinäisiä maalauksia. Tuo tikku-ukko kyhäelmä kuvasi ketunmetsästystä. Siinä on muumioitunut merikilpikonnan pää ja muuta natiiviasukkaiden taideteoksia, en mä tiedä, jotain kulttuuriin liittyviä esineitä. Sitten löytyy paljon tosi vanhoja, useita satoja vuosia vanhoja maalauksia, patsaita ja muita koristeita. Sitten löytyy, tai no myöhemmin tästä näin tulee sellaisia vähän länsimaalaisia tyylisiä maalauksia, kuitenkin japanilaisten maalaamia. Tässä pari. Tämä hauska huone oli itse asiassa VIP-asiakkaiden huone joskus aikanaan. Siellä on käynyt muutama keisari ja kuulema paljon buddhalaisia patsaita ja sermejä. Sitten tuli shokunien haarniskoja, tai yleensäkin vaan samuroiden haarniskoja ja erilaisia muinaisia miekkoja ja muita aseita, mitä samurait mahtoi käyttääkään. Niitä löytyy kohtuu paljon ja hienoja kypäriä. Nää oli puusta ja metallilevyistä tehtyä noin panssari. Ja sen jouset oli erittäin isoja, tuo miehen kokoinen jousi. Tässä on maalaus, joka kuvasti koiran metsästystä. Ja toi on vain yksi esimerkki monista kymmenistä, ellei sadoista sellaisista samanlaisista maalauksista. Sitten tulee paljon teemajoja. Niitä oli useampi kappale siinä puutarhassa. Joku erikoisteemajo ja hassu pieni sisäänkäynti. Ja mitä muutakaan. Sitä puutarhaa yleisesti. Oli oikein kaunis päivä. Pieniä mökkeröitä. Hyvä kun mahtuisin sisään, jos olisin yrittänyt. Valitettavasti teehuone oli nyt käytössä. Mut jos pitäisi vertaa teehuoneita johonkin suomalaisia asiaan, niin se olisi vähän niinku kesämökki. Niitä on aika paljon. No niin, tuihan nähtyy sitten toi Tokion, ainakin japanilaisten kansallismuseo. Niin siis siellä on enimmäkseen Japania taidetta ja sun muuta. Vanhaa tietenkin, aika paljon vuodet 1600, 1500, 1800. Nyt mä ajattelin mennä ihan Aasialle tarkoitettuun siipeen. Mä ajattelin tässä sillä oli näyttää tätä näkökulmaa, kun mä pääsin tähän jo 3. kerroksen katselemaan tätä piha-aukiota. Eli tässä on tosiaan niin se piha-aukio. Tuolta mä tulin. Ja toipa vastapäärakennus oli suljettu. Mutta tämä iso rakennus tässä oikealla, siellä oli niitä Japanin tavaroita. Ja siellä takana myös oli semmonen iso puutarha. Tosi hyvä paikka käydä, ainakin jos sattuu Tokiossa olemaan, niin kannattaa käydä vilkaisemassa hienoa taidetta. Aasian museosta löytyy muun muassa muumio ja muutama muu egyptiläinen ja paljon enemmän kiinalaisia muinaisesineitä. Kuten seuraavassa kuvassa on hautakivistä tehdyt jäljennykset. En tiedä mistä löysin itteni, mutta tää päältä jotain tennistä ja yksi mies on pyörätuolissa, et katsotaan.
一人もいません。素晴らしいフォームでしょ。今のは。Kai tää on joku hyvä tekeväisyysjuttu, en tiedä. Jännän näköistä. No niin, kävi nyt ilmi, että tää olikin joku invalidien tapahtuma tossa noin. Invalidiurheilijoille, jotta ei semmos jännää. Aika jännän näköistä touhu. Vedin siinä samassa ateria, joka 7,5 euroa semmonen mukava puuho. Lihaa, riisiä, kananmunia, jotta ei vihanneksia ja sipuli paljon. Oli hyvä makuinen. Vähän meni kyllä tikuilla kauan aikaa syödä. Mä oon täällä eläintarhassa, Uenol eläintarhassa, ja mä katsoin tätä pandakarhua, mutta mua huvittaa enemmän tässä toi ihmispaljous, joka on katsomassa sitä yhtä pandakarhua kuin se itse karhu. Karhu möngertää tuolla jossain piilossa. En mä kauhean kauan loppujen lopuksi ollut eläintarhassa, että muuta kävin läpi mielenkiintoisemmat eläimet ja sit mä päädyin kiertelemään vähän sen puiston ympäristöä, kun siellä oli kaikenlaista jännää nähtävää siinä isossa puistossa. No niin, eli tänään ollaan menossa tuonne keisarillisen palatsi puutarha ja noiden palatsin katsomaan todennäköisesti. Tuosta voi huomata mulla on vähän pinkki tässä tää iho. Unohdin laittaa aurinkorasvaa, mutta ei se mitään. Kyllä pientä kipu sieltä. Tietäväisemmät osaavatkin ehkä sanoa, että en itse asiassa ole menossa kohti keisarillista palatsia, vaan Edolinnan raunioita, jotka olivat itsenäänkin ihan mielenkiintoinen suuri puutarha käytännössä. Ja historiikkiahan tässä tulee myöhemmin videolla, selitän asiaa, mutta nyt vielä luulen itse asiassa kulkevani kohti keisarillista palatsia. Hauska välihuomautus, tuolta kuului mielenkiintoista ääniä, kuin jotkut harjoittelisivat jotain kauppailulajeja, sinne ei päässyt katsomaan. No niin, siis nyt ollaan täällä keisarillisessa palatsissa. Mä oon täällä ensimmäisen oikean muurin huipulla, siis semmosen niinku kunnon muuri, millä on vallihautakin ja muu. Ja tässä on periaatteessa näistä muureista ja on jäljellä enää se kivijalka, eli se perusta. Et mä tiedän, että tässä pitäisi olla semmonen puinenkin
vähän niinku aidanpätkä tässä mukana, mutta sitä ei enää ole olemassa. Varmaan on palannut pois joskus. Tuolla oli aika paljon kylttejä, jos puhuttiin, että puutarha on palannut useampaa kertaa, niin täytyy tehdä uudestaan vähän saman malliseksi. Mut no, mä otan tästä kuvan nyt. Ihan hyvät maisemat niinku tälläkin korkeudelta. Tää on niinku Vallihauta näkyy tuolla noin. Mut nyt ei muuta kuin sitten vaan kiipeämään korkeammalle linnaa ja ehkä nähdään se oikea palatsikin vielä. Tässä perustuksilla joskus seisoi useamman 10 metrin pituinen mahtava torni, mutta joka paloi kuulemma aika nopeasti maan tasalle. Tuossa näkyy aukio, jossa oli joskus shogunaatin rakennuksia ja vartiotornin sisältöä ja vartiotorni. Täytyy olla joku urheilupäivä täällä näin, kun mä täällä Edolinnan ympärillä on ollut ja tässä niinku ihmiset juoksentelee ja pyöräilee tässä niinku tämän paikan ympäri koko ajan iso kasa. En tiedä, onko se joku semmonen, mikä se on, maratoni tai jotain, mutta pyörällä ja jaloin mennä. Jännä. Keisarin palatsi oli tässä vihreäkattoinen rakennus, joka oli itse asiassa piilossa kaikilta ja tätä lähemmässä en käytännössä päässyt sitä paikkaa, vaikka kuinka yritin. No niin, tässä kävikin ilmi, että todennäköisesti tuonne keisarillisen palatsin lähelle ei pääse kunnolla, että joku hyvin kaukaisen kuva pystyy ottamaan. Ja on ihan sinänsä järkevää, että eihän nyt varmaan Buckingham Palacenkaan pääse, niin niin, sitä aina unohtaa, että näiden keisarihan on kuitenkin olemassa. Tai mikä nyt onkaan vastaava. Mutta tässä on kyllä aika mukava tämmönen näköala. Niin, tietenkin se aikaisempi paikka, missä mä kävin, olikin tämmönen Edolinnan rauniot käytännössä. Eli siitähän on jäljellä vaan kivijalka ja muutamia restauroituja rakennuksia, kun mitä mä ymmärsin, niin hirveän monet tulipalot kautta maanjäristykset on tuhonnut sen useampaan kertaan, että se on uudelleen rakennettu hyvin monta kertaa ja sit se on tietenkin taas tuhoutunut. En tiedä tahallisista, vahingollisista vai mistä syistä, mutta ilmeisesti sinne ei kauheasti ole hyökätty ainakaan, niin ei ole ainakaan vihollisia jäljellä. Mutta joo, mä otin kuvan niistä ainoista rakennuksista, jotka on jäljellä. Ja niin, onhan se jännän näköinen rauniotkin. Se oli mun mielestä mielenkiintoista, miten nuo puutarhat, laittanut kauhean puutarhan sinne entisten rakennusten tilalle. Tai siinä oli kartta semmoisista niinku asumispaikoista hoville tai shogunaatille ja muille näille hallintorakennuksille. Eihän niitä ole jäljellä enää. Mut nyt tässä on ollaan jonkinnäköisen en mä oikein ihan tiedä mikä kenttä tää on, mutta on kauhea sorakenttä, jossa on pieniä puita kuin metsäkonsana ympärillä. No mä näytän teille. Joo, siinä näkyy sit noita laittaa kuntoon.
No niin, siinä näkyy noita kerrostalojakin taustalla. Nyt on vähän pilvinen kautta aurinkoinen päivä, mikä on vähän hassu kumminkin. Ja mä ajattelin, että mä kierrän nyt vielä ton toiselle puolelle, jos se sattuisi paremmin näköala siihen palatsiin, jos siitä näkisi ollenkaan mitään missään. Mut sen jälkeen kyllä varmaan syömään sitten. Seuraavaksi lähdin matkaamaan kohti Tekniikan museota, joka olikin ilmeisesti paikallinen heureka, suunnattu lapsille, mutta olipa minullakin hauskaa siellä. Olisinpa lapsena ollut tämmöisessä puuhamestassa. Sais olla Heurekassakin tämmönen tossa kirjaimellinen liukurata, jossa ohjataan metallikuulaa eteenpäin. Ja ipanat saa käännellä vipuja ja muita. Ihan hemmetin hauskan näköistä. Ollaanpa lapsi taas. No niin, japanilaisesta Heurekasta seuraavaa paikkaa. Mä katsoisin, että tossa on joku jännä areena vieressä. Mennään katsomaan, mitä siellä on. No. Kauhea ihmismassa, mitä varten? No, vähän aikaa kun mä kyselin, niin kävikin ilmi, että tää on joku ihme poikakonsertti. Poikabändi soittamassa jotain konserttia tossa, mikä ei yhtään yllättänyt, kun on niin paljon nuoria naisia. Oli siellä muutama mieskin. Tää perkeleen paikka ei muutu mihinkään. 2 vuotta ja taas mä oon täällä näin. Aiheena sitten tänään olisi käydä katsomassa Kaarlea. Löytää se jostain, mikä olikaan Shinjuku Taito-asemalta. Ja sit meidän pitäisi mennä yhdessä sinne tonne Tokion ulkopuolelle semmosen kuumalähdekylpylään. Joo. Sitten mulla on kuitenkin vieläkin niinku muutamia joitakin tunteja aikaa tuhlata ja pitää lähteä tästä aika vanhasta hotellista pois, niin pitää ne jättää laukku jonnekin säilöisiksi aikaa, kun kiertelee tuolla kaupungin kylillä. Täytyy myöntää, että tää ihon polttaminen on ollut helvetin ärsyttävää. Muistakaa, oliko rasva ihmisenä. Elikkä lähdin siis tapaamaan Kaarlea. Hauska tarina. Me ei taidottu ensin löytää toisiamme, koska meillä oli ongelmia kommunikoida keskenämme, sillä Kaarlella ei ollut pysyvää nettiyhteyttä. Hänen piti kaapata nettinsä paikallisesta wifistä, kun taas minulla oli oma nettiyhteytensä, joten ei pystytty kysymään kunnolla, että missä mennään. Ja kummatkin odottelivat niin luulemassaan osoitteessa. Se oli semmoinen pelihalli käytännössä nimeltä Taito Station. Ja luulimme, että näitä on vain 1 kappale kyseisessä osassa kaupunkia, mutta niitä olikin 2, joten molemmat odottivat väärillä halleilla juuri sopivasti, kunnes sitten joku useampi 10 minuuttia sovitusta tapaamisesta myöhemmin Kaarle löysi nettiyhteyden, jolla sitten hän pääsi kysymään, että missä hitossa olen, ja sitten päästiin eteenpäin matkalle. Matka ei täysin sujunut täydellisesti kohti hotellia. Alkuperäinen junareissu joutui vaihtamaan bussireissuun, koska junaraiteella oli tapahtunut jokin onnettomuus.
itsemurha. Mutta no, tässä on kuva siitä bussimatkasta sitten kohti hotellia ja se oli kohtuu pitkä. Taisi mennä tunti. Mutta hotellilla sitten saimme rentoutua kuumilla lähteillä. Ja kuten näkyy kuvasta, siellä piti pukeutua kimonoon. Se oli oikein mukava asusta.